Huomenta ja tervetuloa seuraamaan meidän talviaamua. Voisi ajatella, että vauva on meillä se, joka herää aikaisin, mutta itse asiassa meillä on aamuisin kello soimassa, jotta koululaiset kerkee kouluun. Talvi- ja säänvaihtelut tekee meillä aina saman ja iho kuivuu tosi helposti. Aldermisvoide on ollut meille ihan huippu etenkin pakkasilla. Se on vedetön, niin se ei kirvele, meistä uskaltaa laittaa myös ennen uloslähtöä. Alun perin se on tehty vauvoille ja lapsille, mutta mä kyllä käytän tätä itsekin. Mä tykkään siitä, että inklista on tosi lyhyt ja tässä on muuten myös eläviä probiootteja, mikä on aika poikkeuksellista voiteessa. Sitten aamupalaa, mun lempparina on puuro ja tietty iso kuppi kahvia. Mä nappaan myös vahvan Gastrus puremaito-bakteeri, joka sisältää suolistolle luontaisia bakteereita, ja vauva saa nämä lisäaineettomat dropsit. Ne on kuulunut meidän aamuihin jo vauvan ensiviikoista lähtien. Mä tykkään siitä, että näissä ei ole mitään ylimääräistä. Ja hei, iso plussa vielä siitä, että annostelu on oikeasti helppoa. Sitten me suunnataan ulos, viedään laku ja viennin pääsee aamupäikkäreille. Mä kirjoitan tähän kopyyn vielä tarkemmat tuoteinfot. Ja sitten mä toivottelen teille ihanaa päivää.